Hei, mun nimi on Meeri ja tervetuloa tälle kanavalle, jossa luodaan ihanne vaatekaappia. Jos sä oot uusi täällä, niin ihanne vaatekaappi tarkoittaa sellaista vaatekaappia, joka olisi mahdollisimman ekologinen, just sun tyylinen, eikä jätä sua pulaan vaatekriisien keskelle. Ja mikä on tämä yksi laite, joka tulee mullistamaan, että miltä sun vaatteet näyttää? Se on höyrytin! Kun mä olin vaatekaupassa töissä, niin siellä oli semmonen jumalattoman kokonen höyrytin, joka piti siis ihan järkyttävää ääntä, niin mä oon hommannut tommosen niin kuin matkakokoisen höyryttimen. Sillä ei voi mitenkään hirveän pitkä höyryttellä niitä vaatteita, mutta koska se on kompakti, sitä on helppo käyttää, ei ole enää semmoista niinku tekosyytä olla höyryttämättä niitä vaatteita. Mun mielestä silittäminen on vaivalloista. Mun mielestä silittäminen vaan se vaatii mun aivoilta ihan hirveästi, että mä ottaisin sen laudan ja ottaisin sen ja silitysraudan ja lämmittäisin sen ja odottaisin sen ja sit mä niinku tiedätte mitä mä tarkoitan. Mutta tää höyrytin, sä vaan laitat niinku tepselin seinään, painat sen, se hetken lämpenee ja sitten you're ready to go basically. Se, että sä et enää höyryttäisi niitä sun vaatteita, sä et tekisi sitä pientä viimeistelyä niille. Joten tällä höyryttimellä se kynnys madaltuu, joten se on helpompaa. Ja koska on monia tapoja höyryttää vaatteita, niin mä nyt näytän, että miten mä itse höyrytän vaatteet ja miten siitä saa mahdollisimman kätevästi ja helposti vaan niin kuin tiu vaatteet ihan superhyvän näköisiksi. Mulla on tässä nyt muutama erilainen vaatekappale, jonka mä ajattelin höyryttää. Mä koitan kiinnittää vaatteet mahdollisimman hyvin. Että esimerkiksi tää tämmönen samettiliivi, niin lähtee tosi herkästi pois tästä henkarista. Mä ajattelin, että jos mä laitan edes muutaman napin kiinni, että jos se vähän helpommin pysyisi siinä. Koska yksi tavallaan näistä höyryttimen niin sanotusti haittapuolista on se, että vaatteelle pitää löytää se paikka, missä niitä höyryttään, koska tavallaan silitysraudassa sulla on se lauta ja sä vaan heität sen vaatteen siihen. Mut höyryttämisessä pitää katsoa, että on joku koukku tai joku tämmönen vaaterekki, mihin sä voit sit ripustaa ne vaatteet, mitä sä höyrytät. Mä aina hetken aikaa painan tätä höyrytintä, että sieltä tulisi tavallaan sen edellisen höyrytyksen jälkeiset niin kun, vaatejämät pois, if that makes sense. Ettei se tavallaan mene enää niin kun, uudestaan tähän vaatteeseen ja varsinkin jos höyrytään jotain tämmösiä vaaleampia materiaaleja, ettei siihen sit jää mitään. Tämän höyryttimen mukana tuli myöskin tämmönen hanska, mikä on siis erittäin kätevä, koska silloin vaatekaupassa kun höyrytettiin, niin ei ollut mitään käsineitä ja siinä oli iso vaara, että polttaa kätensä samalla. Niin tämmönen on erittäin hyvä. Jotkut höyryttää tällä tavalla, että ei tavallaan niinku kosketa sitä kankaan pintaa olleskaan, mikä on siinä mielessä ihan fine, että sit sä et niinku oikeesti kosketa tällä osalla sitä vaatetta ollenkaan. Mutta tässä on vähän se, että esimerkiksi tää höyrytin ei ole niin voimakas, että se sit oikeesti niinku höyryttäis ne sileeksi. Niin siksi mä teen näin. Mä heitän tän höyryttimen tänne sisäpuolelle ja mä aloitan tän höyryttämisen aina täältä yläosasta. Ja mä sillä tavalla jatkan tätä työskentelyä sitten alaspäin. Jotkut tykkää esimerkiksi niin, että jos ne ottaa täältä vaatteen ulkopuolelta, ne aloittaa mieluummin alhaalta ja sitten menee niinku tavallaan ylöspäin. Mutta mä oon itse huomannut, että mulla on helpompi tehdä se silleen, että mä menen ylhäältä alaspäin. Tästä ei nyt varmaan näy kauheasti mitään, mut jos sä haluat pitää sun vaatteet mahdollisimman pitkään hyvässä kunnossa, niin mun isoimmat vinkit on, että muista pestä ne oikein, viikkaa ne mahdollisimman hyvin ja sit lopuksi niin höyrytä sun vaatteita usein. Tosiaan tossa mun höyryttämisessä ei oo mitään sen ihmeellisempää. Joillakin on vähän sen tukevampi toi laite, jossa on ehkä vähän enemmän sitä poveria, niin he pystyy höyryttämään, että tavallaan se itse laite ei koske siihen vaatteeseen. Mutta mun kohdalla niin mä oon kokeillut eri tapoja ja mä huomasin, että kaikista paras on toi, että mä laitan sen höyryttimen sinne vaatteen sisälle ja sitten ylhäältä alaspäin höyrytän sitä vaatetta sileeksi. Toi on oikeasti ihan super hyvä, jos ei halua esimerkiksi niin usein pestä vaatteitaan, mutta niihin saattaa tulla jotain semmosia käytön mukana tulleita ryppyjä, tai jos haluaa esimerkiksi niin sanotusti tuulettaa niitä vaatteita, niin mä tykkään kyllä tommosesta niinku höyryttämisestä, että siitä tulee vähän freesimpi siitä vaatteesta ilman, että sen täytyy käydä niinku pesukoneen kautta. Mä toivon, että tää video vähän inspas sua pitämään parempaa huolta sun vaatteista, ja ehkä jopa aloittamaan tämmöisen höyryttämisen. Mulla ei ole vielä hirveätä kokemusta erilaisista höyryttimistä, mutta siis tämmöset matkakokoiset vois olla ihan hyvä paikka aloittaa, koska noita voi sitten ottaa mukaan, minne ikinä sä meetkin. Millä eri tavoilla sä pidät huolta sun vaatteista? Musta olisi tosi kiva kuulla. Ja jos tykkäsit tästä videosta, niin tilaa ihmeessä kanava. Nähdään ensi videossa!